100. Sit kaikki saa meitä kunnolla pataa. Muista et oo Ritan best sako. Vaarallisempi kuin itse El Chapo. Chapo. Video on kuvattu Amerikkaan. That's right. Täällä mä oon aina Kokaini. Tarvit kokaiini 10 kilo. Sit alat tuntee paljon ilo. That's right. Suoritusteho nousee 0-100. 100. Sit kaikki saa meillä kunnolla pataa. Muista et oo Ritan best sako. Vaarallisempi kuin itse El Chapo. Chapo. Video on kuvattu Amerikkaan. That's right. Täällä mä oon aina Rich.